NPS-kysely. Käydään nytten läpi, kuinka Zeffillä teet helposti NPS-kyselyn. Ja sanon tässä vaiheessa, tämä on ehkä maailman tarkin NPS-kysely, koska tässä Zeffissä tämä voi tehdä tämmöisellä portaattomalla janalla. Nytten tämä NPS-kysely on hyvin yleinen maailmalla nykyisin, koska tämä on yksi yksinkertaisimpia tapoja mitata sitä, kuinka sitoutuneita ja kuinka tyytyväisiä asiakkaat on. Ja tämä NPS-idea on se, että kuinka todennäköisesti suosittelisit yritystä ystävillesi tai kollegoillesi. Tämä on NPS se kysymys, ja siinä on käytännössä vaihtoehdot 0-10. Eli mihin kohtaan vastaa ja klikkaa. Nyt tämä NPS-tulos lasketaan niin, että kuinka paljon on näitä, jotka vastas 9 tai 10, eli nämä on niitä suosittelijoita, ja kuinka moni vastas 7 tai 8, nämä on semmoisia niin kuin passiivisia, ja kuinka moni vastas 0-6, ja nämä 0-6 on arvostelijoita. Nyt tämä NPS-luku, se laskee, että kuinka paljon näitä kuitenkin tuli, ja laskee tämän tuloksen sillä, että se on joko miinus 100 tai plus 100, niin se on siinä välissä jossain kohtaa. Ja jos NPS, jos sulla esimerkiksi teillä on NPS-luku yli 60, niin se on ihan valtava hyvä luku. Nytten, tässä Zeffissä, kun otat tämän NPS-kysely valmispohjan, niin sä voit vielä laittaa tänne lisää kysymyksiä. Tässä meidän valmiskyselyssä on vain kaksi kysymystä oletuksena, eli siinä on tämä NPS-kysymys ja sitten vapaa-palaute, jossa vastaaja voi perustella, että miksi hän vastasi, kuinka hän vastasi. Sä voit halutessa lisätä tähän jotakin muita kysymyksiä, jos haluat, mutta muuten ihan perusluonteeltaan tämä on jo valmis. Seuraava vaihe on se, että sä voit laittaa tähän teidän yrityksen brändin mukaisen visuaalisen ilmeen. Eli meitä ulkoasukohtaan ja sä voit kirjoittaa tänne sun nettisivun osoitteen, jolloin tämä meidän designbotti käy teidän nettisivulta hakemassa teidän fontit, taustavärit, värit yleensäkin, taustakuvaan, myös teidän logoon ja niin edespäin, jos haluat näitä käyttää siinä kyselyssä. Nyt sä voit myös asetuksista säätää lisäasetuksia, esimerkiksi jos haluat tehdä monikielisenä tämän kyselyn. Nyt seuraavaksi sä julkaiset tämän ja otat me tänne toimitakohtaan ja tällä toimitakohdassa otat linkin. Ja jos haluat oikein yksinkertaisesti vain jakaa tämän linkin, vaikka asiakkaalle jossain yhteys tai laittaa teidän nettisivulle, niin sä voit upottaa tämän sinne. Tai jos sä haluat ihan kutsua sun kaikki asiakkaat sähköpostilla vastaamaan, niin tässä tapauksessa sä meet tänne kontaktit kautta yhteystiedot kohtaan. Ja täällä sä voit Excelistä ladata suoraan copy-pastettamalla Excelistä kaikki sun asiakkaat ja laittaa tarvittaessa muita taustatietoja, mitä haluat. Esimerkiksi, että minkä palvelun tai tuotteiden asiakkaita nämä on, miltä maantieteelliseltä alueelta nämä asiakkaat on, kuka on ollut myyjä, joka on myynyt näille asiakkaille, tai kuka on ollut teidän asiakaspalvelija tai projektipäällikkö, joka on palvellut tätä asiakasta. Ja sä voit kaikkia näitä tietoja laittaa siinä ladatessa nämä vastaajat sinne sisälle, niin sä voit laittaa sen Excelin sarakkeisiin kaikkia mahdollista lisätietoa asiakkaasta, mitä haluat. Nytten tuot nämä vastaajat tänne Zeffiin sisään ja tuot tää toimintakohtaa, niin sä voit tästä lähettää sähköpostikutsun näille kaikille vastaajille ja voit halutessa muistuttaa myös heitä, lähettää heille muistutusviestin. Ja nytten nämä vastaukset kaikki kertyy siellä niin kuin taustalla. Ja nyt kun meet tähän tulokset kohtaan, eli meet analysoimaan tätä raporttia, niin sä tässä näet heti suoraan, niin kuin aikajanalla, milloin ihmiset on vastannut siihen. Sä näet, että minne kohtaa janaa he on vastannut. Sä voit muuttaa tämän näkymän tästä, että miltä tämä raportti näyttää. Niin sä voit muuttaa sen, että voit katsoa ihan palkkeena, että mihin kohtaa he on vastannut. Voit katsoa keskiarvona, mihin he on vastannut. Tai sitten valita tämä NPS-näkymän. Ja tässä Zeffissä se on suoraan siinä valmiina. Se näyttää sulle sen NPS-luvun siinä. Ja se näyttää, että kuinka paljon näitä eri kolmea, eli suosittelijoita, passiivisia ja arvostelijoita, kuinka paljon heitä kutakin on. Ja nyt kun sä klikkaat esimerkiksi vaikka että näitä suosittelijat, sä voit klikata tästä, tää on interaktiivinen raportti, niin tää näyttää heti sulle, että minkä tuotteen asiakkaita he on, kuka on ollut myyjä heille, kuka on ollut asiakaspalvelija ja niin edespäin. Jos sä oot tuonut näitä taustatietoja sinne, niin sä voit hyödyntää näitä kaikkia tässä suoraan ja nähdä sen, että mistä se johtuu, että miksi jossain päin on tyytyväisiä asiakkaita, missä jossain päin on asiakkaita, jotka ei ole niin tyytyväisiä. Ja näistä vapaa-palautteista sä voit lukea tarkemmin niin kuin perustelut, että miksi asiakkaat suosittelee tai miksi he arvostelee. Sä voit myös tässä, jos sä haluat jakaa tätä raporttia eteenpäin, ja jos sulla on käytössä tämä Zeffin Genius-lisenssi, niin sä voit tallentaa tämän raportin ja jakaa esimerkiksi te esimiehille tai eri vastuuhenkilöille, niin sä voit jakaa tämän raportin heille eteenpäin. Ja he pääsee näkemään suoraan tämän saman interaktiivisen raportin, ja saat tätä kautta levitettyä sen NPS-raportin tietosuojan kaikille, kelle hyväksi näet teidän organisaatiossa. Mutta tämä on hyvin helppo tehdä. Tämä NPS-kysely on kaikessa yksinkertaisuudessaan, tämä on todella nerokas. Tämä oli muuten 2000-luvun alussa,
kuulin, että kone toimitti jopa 1 miljardin projekteja Kiinaan, he teki asiakastyytyväisyyskyselyn kysymällä ainoastaan tämän NPS-kysymyksen. Eli ajattele, jos kone voi toimittaa 1 miljardin projektin jonnekin ja asiakaspalautteessa kysytään vain 1 kysymys, niin se osoittaa sen, kuinka nerokas tämä kysymys on. Mutta uskon, että tuut tykkäämään tästä paljon. Sun asiakkaat tykkää vastata tähän tällä Zeffillä ja tuut löytämään sieltä paljon mielenkiintoista informaatiota. Mutta iloisia käytön hetkiä. Kiitos.